No niin. Mitä me teemme? Mitä ajattelette? Mitä ajattelette? Mitä me tehdään tänään? Nyt mä keskustellaan. Me keskustelemme. Nyt. Hyvä, kyllä. Me keskustellaan, me keskustelemme. Joo. Ja meillä on tänään kirjoittamisen tunti. Joo. Kirjoittaminen, mutta kyllä. Joo. Me kirjoitetaan yhdessä. Kirjoitetaan yhdessä, mutta ensin tutustutaan sanoihin. Tai ehkä sinä tiedät kaikki nämä sanat. Ehkä voi olla. Joo. Katsotaan, eli tässä, mitä sinä näet, Kamana? Voisitko lukea tämän? Myöhästyt. Myöhästyt, joo. Mikä sana? Mikä verbi? Myöhästyä. Kyllä, myöhästyä. Ja nyt voimme lukea nämä kaikki. Kamana, voisitko lukea kaikki sanat, punaiset? Kiitos. Myöhän, myöhässä, myöhäinen, myöhämin, myöhäimiäksi, myöhästyä. Okei, hyvä. Ymmärrätkö sä kaikki sanat? Ymmärrätkö sä kaikki sanat? Kamana. Joo. Joo. Hyvä. No, entä muut? Ram, Vera, Ipara, Edward, Heba, Maija. Ymmärrättekö kaikki nämä? Joo. Hyvä juttu. Ram? Okei. Minä en ymmärrä kaikki, mutta... Okei, jotain sana. Joo. Ja mä tiedän. Kato, en ymmärrä kaikkea. Joo, kaikkea sanoja. Joo, okay. En ymmärrä kaikkia sanoja. Hei, Ram, nyt tehdään yhdessä lauseita. Okei. Okay. Joo, kokeillaan. Puhutko englantia myös? Joo, no hyvä. Joo. Ensimmäinen sana olisi tämä. Myöhä. Voisitko sä tehdä lauseen, jossa olisi tämä sana myöhä? Mitä myöhä tarkoittaa ensimmäinen? Ehkä joku auttaa hetkonen. Ehkä Vera, osaatko sä auttaa tässä tilanteessa? Että mitä se tarkoittaa? Myöhään. Illalla on sanonut. No, joo. Esimerkiksi minä tulen. Ei tämä. Joo, no siis kyllä ei tässä muodossa. Ei tämä, että olisi vain myöhään. Voisitko tehdä lauseen perä, jossa olisi tämä myöhään? Myöhä. How to say it is late? It is late in English. Okay, suomeksi. Mari, tervetuloa. Kiitos. Se on myöhä. Se on myöhä. Kyllä. Se on, for example, it is already late. Ram. Se on jo myöhä. Kyllä. Ei tämä. Ei tämä. Tämä, it is late. Se on jo myöhä. Kiitoksia, kyllä. Minä kirjoitan. Se on jo myöhä. It is already late. Jatka. Tällä hetkellä on myöhä. Kyllä, joo. Joo, se on jo myöhä. Eli kello. Kello on jo paljon. Joo. Ram, jatka tätä lausetta. Go on with it. So, and what? Mitä sitten? Okei, on myöhä.
me myöhään. Tämä. Tämä. Okay. Joo. Ja jatkaa. Mitä muuta voit sanoa? Okei, okay, muuta sanaa. I have to leave or I have to go or my wife is waiting for me. Okei, okay? Jatka suomeksi. Okei. Okay. Kiitoksia. Mun vaimoni odottan minusta. Joo. How to say I have to leave, I have to go? Minä lähtiä. Hyvä. Mun? Minun täytyy mennä. Hyvä. Ram? Kiitos avusta. Okei. Okay, minä on pakko. Okei. Okay. Minun on pakko. On pakko pois. Lähteä. Joo. Lähteä tai mennä, kyllä Ipara, olet oikeassa. Mun on pakko lähteä, kun mitä siellä kotona, vaimo, sun vaimo, kun? Mun vaimo minua. Joo, mua. Minua, kyllä. Joo. Nyt voisitko lukea nämä kaikki uudestaan, Ram? Voisitko lukea uudestaan? Kiitoksia. Okei. Se on jo myöhä. Mun on pakko lähteä, kun mun vaimo odottaa minua. Tai mua. Mua, kyllä, kotona esimerkiksi. Joo. Okei, eli tämä it is already late, it is late, se on myöhä. Eli muista, ei tämä, not this one, ei, se on jo myöhä. Okei, kiitoksia. Nyt seuraava sana, myöhään. How we can use it, miten me käytetään sitä? Ipara, haluatko tehdä pari lausetta? Would you like to make couple sentences? Joo. Joo, tämä. Myöhän iltapäivänä. Anteeksi, voisitko toisin? Myöhän iltapäivänä. Joo, mitä tapahtuu? Myöhän iltapäivänä. Joo, mitä sinä teet? Syömme pizza. Okei. Ehkä sitten mä syön pizza myöhemmin tänään. Joo. Joo. Tai sitten voi olla, että sinä syöt myöhään, eli kun kello on jo vaikka kello 10 tai kello 9 illalla, en tiedä. Ei niin kuin tavallisesti päivällä, vaan sinä syöt myöhään, sitten sopii. Eli tehdä jotakin myöhään, when you do something late. Joo, do something, eli minä tulin myöhään, mihin, no vaikka kotiin. Kello on jo 11 illalla ja mä tulin tänään myöhään töistä kotiin. Nyt Ipara, kokeile sinä. Eli vaikka pizza, puhu vaan. Like you can say I eat today and late because, yes? Okay. Ole hyvä. Ja? Minä syön pizza myöhään tänään. Joo, mä syön tänään. Mä syön pizzaa kyllä tänään myöhään. Joo, miksi? Jatka tätä. Koska
koska olen töissä. Koska olen töissä. Vielä. Vielä. Because I'm still at work. Working place. Koska olen töissä. Vielä. Ja missä pizza on? Onko pizza kotona? Joo. Se on kotona. Eli mä syön pizza tänään myöhään kotona, koska olen töissä vielä. Joo. Eli ei niin kuin tavallisesti, vaan myöhään tänään sä syöt. Joo. Ymmärrätkö, Ipara? Joo, ymmärrän. Voisitko tehdä vielä yhden lauseen? Could you please one more with this one myöhään? Voinko käyttää jälkeen yhteyttä? Mitä jälkeen? Jälkeen kanssa. Can jälkeen. Use... No joo, se riippuu. It depends. Let's see. Joo. Katsotaan. Eli mitä sinä teet myöhään? Sorry, I write to you so late. Like, I write to you late, but something very important thing must say to you. Ehkä. Joo. Kirjoitan tämä viesti. Joo. Hän sinulle. Joo. Anteeksi, kirjoitan tämän viestin tai kirjoitan. Joo. Tätä viestiä siis, joo, koska se on prosessi, joo, sinä et ole vielä valmis. Kirjoitan tätä viestiä. Do you understand me? Ymmärrätkö, Ipara? Joo, ymmärrän. Joo. Partitiivi, koska sinä et ole vielä valmis. Joo. Joo. Prosessi. Kirjoitan tätä viestiä myöhään, eli mitä? Kello on jo paljon. Kello on 11. Joo. But no need to write about it because she or he knows. He knows about it. What time is it? Se tietää, mitä kello on. Joo. Kirjoitan tätä viestiä myöhään, mutta miksi sä kirjoitat niin myöhään? Why so late? Mutta olen mutta sivun kotona. So why you write to him or to her so late? Any problems or? Ei koska. Mutta onko sulla huono olo? Oletko yksinäinen ehkä, tai onko asia kiireinen? Joo. Mitä tapahtui? Miksi? Kyllä. Miksi sinä kirjoitat niin myöhään? Koska minulla on kiire nyt. Okei. Okay. Eli tämä asia... Miksi kirjoitat on kiireinen, niinkö? Onko? Eli sun pitää nyt kertoa asiasta. Joo, ei huomenna. En ymmärrä nyt. Aha, okei. Okay. Eli kirjoitan tätä viestiä myöhään, mutta mulla on kiireinen. Asia. Kiireinen. How to say in English? Ram, maybe you know. Busy. Ehkä sinä tiedät. Busy, is it? Yeah, busy. Urgent, busy urgent work. Urgent. Yeah. Oh, yeah. Urgent. Okei. Okay. Yeah. Okay. Ymmärrätkö, Ipar? Joo, ymmärrän. Joo. Mutta miksi käytyt? Mutta koska, kato, ihminen, kenelle sinä kirjoitat,
ehkä hän nukkuu. Kello on jo paljon. Mutta sinulla on kiireinen asia nyt. Ja siksi sinä pyydät anteeksi ja selität. You explain why you write to him so late. Okay. Miksi ei kirjoita koska? Koska kirjoitan tätä viestiä myöhään, koska kyllä voi olla, mutta koska, but I have, or because, yes, koska, kyllä, voi olla, Ipara, can be, of course, totta kai, okei, ymmärrätkö nyt, kyllä, eli myöhään, kun sinä teet jotakin myöhään, when you do something late. Okei? Okay? Yes. Hyvä. Kiitoksia sulle. Ja sitten seuraava olisi tämä myöhässä. Kiitoksia. Heba, haluatko puhua? Joo, myöhässä. Myöhässä, kyllä. Voisitko tehdä lause? Joo. Esimerkiksi kun menee koulun myöhässä, mä lähetän viesti opettajalle. Menen myöhässä, Menen. Esimerkiksi kun vähän bussi myöhässä ja minä lähetän viesti opettajalle, sanon anteeksi, mä tulen vähän myöhässä, koska bussi tuli myöhässä. Joo. Nyt kirjoitetaan hei. Eli sinä kirjoitat opettajalle. Okei. Okay. Hei. Tänään. Mä tulen. Aha. Joo, tänään. Okay. Joo. Joo, kyllä tänään. Mä tulen. Vähän myöhästä. Ei. Okei. Eli tehdä myöhään. Eli tulla myöhään. Ei myöhässä. Aha. Joo. Okei. Myöhään. Joo. Koska bussi tulee myöhässä. Ei tule. On. Bussi on myöhässä. Kyllä. On. Puhutko englantia, Heba? Vai? Ei. Okei, hyvä. Hyvä. Kato. Myöhässä olla. Heba. Okei. Okay. Olla. Okay. Tulla myöhään. Mm-hmm. Joo. Okei. Okay. Ymmärrätkö tämä? Kyllä. Joo. Kyllä. Kiitoksia. Joo, myöhässä. Bussi on myöhässä tai sitten sinä olet myöhässä. Mistä? Mistä sinä olet myöhässä? Koulu? Mistä koulusta. Sinä? Koulusta. Kyllä. Kyllä. Koulusta. Kiitoksia sulle. Hyvä. Ole hyvä. Hyvä. Kiitos. Eli myöhään esimerkiksi tulla tai tehdä. Tulla, tehdä, kirjoittaa ja lukea ja vaikka mitä. Ja sitten tämä myöhässä olla myöhässä. Joo. Hyvä. Ymmärrättekö te kaikki tämän asian? Vera, Ram. Joo, kyllä. Voitko toistaa, mitä verbi tulee yhdessä myöhään? No matter, just. Okay. Joo, some verb when you do something myöhään, but to be myöhässä. Okei, vain olla kyllä. Myöhässä. Okay. Joo, olen myöhässä, kyllä. Tai bussi on myöhässä. Joo, lento on myöhässä. Hän on myöhässä. Olla. Anteeksi. Mitä Verra? Minulla on kysymys. Kyllä. Voiko käydä myöhässä ja käydä kanssa, yhdessä? Myöhässä ja käydä.
Kyllä, koska missä, joo. Kyllä, joo. Koska missä, käydä, joo. Mm-hmm. Olla missä, kyllä, aivan oikein, että logiikka on siinä, Vera, kyllä. Koska sulla on se vielä parempi kielitaitotaso, kyllä. Sä ajattelet oikein, joo. Mm-hmm. Mutta nyt me... Joo, mutta nyt annetaan olla, let it be now, olla, mm-hmm. Joo, olla myöhässä, mutta kyllä, kiitos sulle, joo, hyvä kommentti, okei, okay. Mennään eteenpäin, katsotaan sitten myöhemmin joskus, Edward, haluatko puhua, would you like to speak? No. Mari? Mari, oletko täällä? Moi. Joo, moikka. Joo. Onko kaikki ok, nämä? Joo. Joo, okei. Okay. Ota tämä. Myöhäinen. Myöhäinen. Joo. Voisitko tehdä lauseen? Tai pari lausetta. Myöhäinen. Minä tun. Joo. Ei. Adjektiivi. Kato. Adjektiivi. Millainen. Myöhäinen. Mm-hmm. Puhutko englantia, Mari? Joo. Joo. So, with this one must be a noun. You know? Yes. Joo. Joo. Eli myöhäinen what? Okay. Mm? Hän on myöhäinen. Ei. Vielä puhua. Ehkä hän, koska hän on ihminen, ei. Ehkä ei. Mm. Jotain, no kuka auttaa? Maria, kuka haluaa auttaa? Vera? Joo, kyllä. Kiitos. Minä ostin eilen lipun myöhäisen junan. Ahaa. Okei, eli tuo juna on myöhäinen. Mm. Joo, mielenkiintoista. Mutta siinä on kielitaitotaso kyllä, vai intermediate, keskitaso varma. Kiitos. Joo, mä niin voisin arvata, joo. Eli eilen mä ostin lipun. Joo, yhden, kyllä. Mihin, eli myöhäiseen. Mutta tämä on aika vaikea muille. Myöhäiseen junaan. Juna on myöhäinen. How we can translate it? Like late train, is it? So what it means? Se tarkoittaa sitä, että juna lähtee myöhemmin, eli illalla jo ei ole ensimmäinen juna myöhäinen. Voinko sanoa, jo? Että mulla on myöhäinen kurssi tänään? Myöhäinen kurssi. No voi sanoa, mutta se on tämmöinen tapa, että no mulla on tänään, mä sanoisin, että mulla on tänään kurssi illalla. Okay. Että ei myöhäinen voi olla esimerkiksi viivästynyt. Something is late, for example, myöhäinen. Or it only like coming later. Esimerkiksi
Myöhäinen. Voitko tulee myöhäinen John on alakus mies? Because noun on John. John? John on nimi mies nimi. Myöhäinen John on. If he came to your life already like late after mm-hmm. after many many years mm-hmm. yes he is late but he came so me yes you can say myöhäinen joo mutta in everyday life jos ihan niinku arjessa joka päivä jos puhut että eli if something is late esimerkiksi, no, en minä tiedä vaikka, ehkä postipaketti. Sinä olet odottanut 2 viikkoa. Minulla on myöhäinen naimisiin, something like that. I had a late marriage. Myöhäiset häät, tarkoitatko? Häät. So marriage had okay. Had myöhäiset voi olla kyllä okay. Voi olla can be mm-hmm. Something is late or but not some I think no myöhäinen John no en no se kyllä riippuu mutta et sinä käytä tätä kyllä päivittäin ei joka päivä joskus kyllä. Ja jos kirjoitat vaikka runoja, if you write poems, for example, so he can be a lot of variants, monta vaihtoehtoa sitten myöhäinen, miten voit käyttää. Joo, puhu vaan. Voinko sanoa, se on liian myöhäinen työ. Työ. Joo, se on liian myöhäinen työ. Kyllä. Kyllä. Voit sanoa, Ipara. Okay. Joo. And I think in English it is still late. Yes. Yeah, like myöhäinen. It is really like really late work. Joo. Kyllä. Myöhäinen yötyö. Voi olla. Okay. Voi olla, kyllä. Myöhäinen työ. Joo, totta kai. Mitä, kuka opettaja, halusi? Kamana. Olen myöhäinen tätä kurssi. Ei, olen myöhäinen. Mm-hmm. Ei, olen myöhäinen. No, olen myöhässä. If you are late. Koska mä haluan viime kuussa, mutta nyt mä tulen oma kurssi. Joo. Eli sinä myöhästyit. Joo, sinä olet myöhässä. Joo, kurssi alkoi viime kuussa, mutta sinä tulit nyt, eli sinä olet myöhässä. Joo. Mm-hmm. I think, don't think a lot of about this word. Joo, no ei tarvi kyllä nyt miettiä, koska sinä käytät joka toinen päivä ehkä, every second day, myöhässä, mutta ehkä ei tätä. Joo. Eli something is late, what kind of, millainen, myöhäinen. What is coming later? Myöhäinen. Joku on tulossa. Myöhäinen juna. Kyllä. Myöhäinen juna. Eli se ehkä viimeinen juna. Maybe the last one today. Yes. Polina, tervetuloa. Tervetuloa. Joo, tervetuloa. Olen myöhemmissä. Sinä olet myöhässä. Myöhässä, joo. Myöhässä. Sinä tulit myöhässä. Ei mitään. Ei mua haittaa. Kyllä. Hyvä.
No, ymmärrättekö edes vähän? Ram, kamana, vera, joo. Edward, myöhäinen. Noin. Noin. Melkein. Look, Ram, kato. Eli Polina sanoi myöhäinen juna. Mm-hmm. Yes, late train, okei. Okay. Ehkä se on viimeinen juna tänään. It can be the last one. Oh. It is like late and already like, it's like, but other way, kato, toisaalta voi olla, että se on myöhässä. Se on myöhässä. So it can be also like it is late. Myöhäinen. Eli so it depends. Se riippuu kyllä tilanteesta. Depends on situation also when you use it. Mm-hmm. Joo, but something is late. Joo. Mm-hmm. Kello on jo paljon ja okei, kello 11. Nyt on viimeinen juna, joka menee Tampereelle. Joo, myöhäinen juna. Kyllä. Okay. Tai sitten olet odottanut pitkään, Ram. Mm. You were waiting for this train already. Mm. A long time, joo. Yes, kyllä. Mm. That's why, myöhäinen. Joo. Okay. Viivästynyt. Ymmärrätkö tämän? Viivästynyt. Viivästynyt? Joo. Ei, en ymmärrä. Jos ei kaikki asiat niin kuin toimi hyvin. Oh. Eli sinun täytyy odottaa. You have to wait for something. Mm-hmm. Joo. Mm-hmm. Eli viivästynyt. No, vaikka postipaketti. Mm-hmm. Joo. Ja sinä olet odottanut postipakettia 3 viikkoa. eli mitä? Se on viivästynyt. Posti ei toimi hyvin. Eli tämä sinun postipaketti on myöhäinen. Okei. Joo, joo. Okei, joo. Ymmärrän nyt. Hyvä. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Hyvä. On kiva niinku käsitellä yhdessä näitä sanoja teidän kanssa yhdessä. Mun aivot toimii paremmin. Paremmin toimii, kyllä. Hyvä. Okei. Okay. No entä Ram, ota tämä myöhemmin. Se on helppo. Ehkä, joo, sana. Myöhemmin. Okei, okay. Later. Se tarkoittaa later englanniksi. Kyllä. Kyllä. Mä tulen myöhemmin kurssilla. Joo, no, kurssi. Joo. Okei, mä tulen myöhemmin. I will come later, something like that. Yes, to do something later, kyllä. Oh, joo. Eli mä tulen kurssille, aivan oikein. Joo, mä tulen kurssille myöhemmin. Tänään, miksi? Mikä on syy? Koska mä nousen myöhemmin. Okei. Okay. Joo, koska mä no ehkä heräsin. Joo, heräsin. Joo, tai nousin ylös. Joo. Heräsin myöhemmin. Myöhemmin. Joo, ei niin kuin tavallisesti, myöhemmin. Joo. Okei, okay. Aivan oikein. Okay. Joo, eli myöhemmin, to do something later, eli sinä teet jotakin myöhemmin. Joo, tämä. Okay. Kyllä. Nyt on vaikea. Maybe now it's difficult. Myöhemmäksi. No, mä voin auttaa heti. I can help right away. Esimerkiksi siirtää. Not all verbs. Ei kaikki. Siirtää tai sitten jättää. Vaihtaa. Vera? Vaihtaa. Kyllä. Hyvä.
Verä riittää. Vaihtaa kyllä. Siirtää, jättää, vaihtaa. Verä, voisitko sä tehdä lauseen, jossa olisi tämä siirtää ja myöhemmäksi? Voisitko? Siirtää ja myöhemmäksi. Verä? Minä soittelen terveyskeskukselle. Sen, joo. Hei, minulla on vara-aika. Joo, doktor, varattu. Doktor, varattu, varattu. Minä haluaisin siirtää aika myöhemmiksi. Joo, minulla on aika varattu lääkärille. Milloin sulla oli se aika? Onko huomenna? Anteeksi. Huomenna illalla. Joo, mulla on aika varattu lääkärille, eli huomenna kello? 7:00. Okei, huomenna 7:00. Aamulla vai illalla? Illalla. Aha, okei. Yksityislääkäri, private doctor. Joo, eli huomenna 7:00, mutta... Mutta mitä? Haluaisin? Or, tai, joo? Haluaisin siirtää. Joo, mitä? Ajan? Haluaisin siirtää. Ajan myöhemmiksi. Myöhemmäksi. Joo, sano. Myöhemmäksi. Joo, myöhemmäksi. Joo. Myöhemmäksi, esimerkiksi, joo, mikä päivä sopii sulle, tai yöllä. Kellonaika, yöllä, in the night. Ylihuomenna, okay. Aamulla. Myöhemmäksi, mulle sopisi yli huomenna. Kello? 9:00. 9:00. Okei, ei kello sitten. Joo, 9:00. Aamulla vai illalla? Aamulla. Okei. Kyllä. Yes, I think even private doctor doesn't work. At 9:00. Ei yksityislääkäri töissä, ei ole töissä 9:00 illalla. Mä luulen niin, en tiedä. Kiitoksia, kyllä. Siirtää ja sitten myöhemmäksi. Ymmärrätkö, Ram, Ipara, Heba, Maija, Kamana, Edward? Joo. Okei. Okay. Jättää. Ram, jättää. Jättää on samalla sama lähteä. No. Jätin esimerkki dokumentteja kotona jätin. Yes. Mutta nyt ei dokumentti vaan now in English from you can't do it today. So you just do something later. Ja sinä jätät. Is it to stay? No. Ipara. Joo. Jätän. Esimerkiksi minä jään. Joo. Minä jään mukki pöydän päällä. Ei. Jätän siis. Mä jätän. Se valti. Mä jätän. Joo. Sano, minä on jätän. Oikein, mä jätän. Joo. Mä jätän tämä tehtävä tehdä myöhemmäksi. Kyllä. Joo, kyllä. Mä so you do something later. Mä jätän tämän tehtävän myöhemmäksi. Joo, eli sinä et tee nyt. Sinä teet myöhemmin.
jättää. Okay. Joo. Mä jätän mukin, tai mikä oli kuppi, kupin pöydälle. I can say, but not this one. Ei tämä, se valdi. Ei myöhemmäksi siis. Joo. Okay. Jo, just you do something later. Sinä teet jotakin myöhemmin, ei nyt. Sinä jätät. How to say in English, so jättää? To stay? No? Apua, Maija. Left, I mean. I left to do this work later. I mean, late. Maybe. Can be. Jättää myöhemmaksi. Pieni hetki. Let's see, because if people need, other people need, jos joku muu tarvii. Tuota, englanniksi. Mä näytän tämän. No, en minä nyt. Mitä? Se on kuin sama kuin leave. Something you leave. Later, for later. Yes. Maybe yes. For later, maybe forever. Myöhemmaksi, yes, for later. Because, look, Sevaldi, meillä on tämä ja tämä yhdessä. So we have like this together. Jättää myöhemmäksi. So you mean like leave something for doing later. Yes? Mm. Yes, if you put myöhemmäksi. Joo, myöhemmäksi, kyllä. Okei. Yeah. Okei. Okay. Ymmärrätkö sä Ram nyt? Joo, ymmärrän. Joo, sinä teet tämän myöhemmin. Joo. Mm, So you can say in a different way. So sinä voit sanoa, okei, okay, mä teen tämän myöhemmin. Joo, mä jätän nyt tämän myöhemmäksi. Mm-hmm. Joo, sulla on aina monta vaihtoehtoa. Joo, kun sinä, jos unohdit tämän, okei, okay, mutta sinä muistat tuon. Okei. Okay. But it's good to know. Jättää myöhemmäksi. Okei. Okay. Vielä yksi myöhästyä. Verbi. Mitä tehdä? Ipara. Haluatko puhua myöhästyä? Myöhästyä. To be late. Joo. En halua myöhästyä. Kyllä. Junasta. Kyllä. Tänään. Joo, en halua myöhästyä junasta tänään. Joo, koska? Koska minun täytyy mennä Helsinkiin. Joo, tai sun täytyy olla Helsingissä ajoissa. Kokouksen, okei. Okay. Kokouksen. Okei, okay. Joo, koska mun täytyy mennä Helsinkiin. Kokoukseen. Joo, tai palaverin kokoukseen. Joo, kyllä. Se palaveri, ehkä se on jo pienempi tapahtuma. Joo, ja kokous voi olla isompi tämmöinen. Kyllä. Joo, kokoukseen sitten. Hyvä. Kiitoksia. Ymmärrättekö tämän sanan? Myöhästyä. To be late. Joo, on verbi. On. Myöhässä. Minä myöhästyn. Tai minä eilen myöhästyin. Olen myöhästynyt junasta, bussista, koulusta, töistä. Ymmärrättekö? Olina, Vera, Ipara, Eva, Maija. Joo, kaikki. Okei. Joo, hyvä. Paljon kiitoksia ja nyt. Nyt meillä on tämä tehtävä, kirjoitustehtävä. Kuka lukee? Kamana, voisitko sä lukea tämä? Kiitoksia. Sinulla on sovittu tapaaminen virkailijan kanssa maistraatissa. Myöhästyt 5 minuuttia, kirjoita testiviesti virkailijalle. Okei. Okei, eli on sovittu,
Eli mikä verbi? Sovittu. What is the verb? Sopia. Sopia, kiitos. Kyllä, kyllä. Sopia, joo. Sopia, okei. Okay. Tapaaminen. Virkaile. Kuka on virkailija? Officer. Onko pomo? Joo. Tai... joo. Ei. Hän on töissä. Kyllä, asiakaspalvelussa, kyllä. Joo, virkailija on töissä, maistraatissa tai Kelassa, pankissa virkailee. Okei. Okay. No niin, sinä myöhästyt, olet myöhässä. Joo, kirjoita hänelle tekstiviesti. Kuka? Ehkä Maija. Maija, haluatko, että me kirjoitetaan yhdessä sun kanssa? Onko Maija täällä? Maija ei vastaa. Mari, haluatko osallistua nyt kirjoittamiseen? Mä haluan. Mari, kamana haluan. No niin, ole hyvä. Ole hyvä. Kirjoitetaan. Mistä me aloitamme? Hei. Joo. Hei, olen myöhässä. Joo. Mistä? Maistraatista. Ei. Tapa. Mistä? Myöhässä. No. Tapaaminen. Mistä? Miten? Hyvä, kiitos. Kamana? Joo, tapaamisesta. Hyvä, joo. Hei, ehkä valitettavasti. Ehkä sinä pyydät anteeksi heti. Valitettavasti. Joo, hei, valitettavasti. Valitettavasti. Oho, olen myöhässä. Joo. Meidän tapaamisesta. Joo. Joo, our. Meidän tapaamisesta. Joo, kun. And if you want to know, I'm sorry, first in English. So if you want to know, every time when you want to put koska, suomalainen siis they put kun, no koska. Eli tämä on kun. It means when something like when. It's like it means very often like koska, kun. What means koska? Koska, because. Yes, because. It also in this meaning can be very often. Ipara, kamana. Ram, en tiedä onko ram täällä. Joo, kun. Yeah. So very often when you want to put koska, you can put kun. They like it like this. Joo, kun. Instead of koska. Joo. Kun, mitä tapahtui? Tai mitä... Siis mikä ongelma on nyt, kamana? Kun... Koska mun juna on peruttu. kun juna on peruttu. Okei. Okay. Kun juna. Mistä juna tulee? Onko se mikä Tampereen juna? Oulun? Espoon. Joo, kun... No, kirjoitetaan vaikka noin, joo, kun Espoon juna on peruttu. Peruttu. Joo, kyllä. Joo. Eli sulla on hyvä syy, mutta 5 minuuttia, 5 minutes. Mm. 5 minuuttia. Joo. Onneksi, fortunately, mitä? Second, maybe second, some other train or... Onneksi tulee toinen. Mutta onneksi
Mutta onneksi nyt, missä sä olet? Missä Espoossa. Sinä olet? Espoossa. On, siis junassa, toisessa junassa. Niin. Joo, second niin. Dream, other dream. Joo. Niin. Mutta niin. Onneksi nyt olen... Olen jo. Juna. Joo, olen jo toisessa, toisessa, joo, toisessa junassa. Okei, nyt on hyvä. Ei valitettavasti ole myöhässä meidän tapaamisesta. 5 minuuttia. Joo. Koska virkailija ei tiedä, että milloin sä tulet. Joo. Mihin aikaan sitten sinä tulet? Mihin aikaan sinä olet perillä, Kamana? Joo. Olen 5 minuuttia myöhässä. Joo. Olen myöhässä meidän tapaamisesta. 5 minuuttia, kun Espoon juna on peruttu. Onneksi nyt olen jo toisessa junassa. Eli sinä olet tulossa. Joo. Olen tulossa tapaamiseen. Joo. Joo. Kyllä. Voimme kirjoittaa. Joo. Koska esimerkiksi vaikka jos on ykitesti, sitten tämä on liian pieni viesti. Joo. Mutta ei, tämä ei ole ykitesti. Siis voi olla nyt lyhyt viesti. Eli olen tulossa. Joo. No en tiedä, ei tarvitse tapaamiseen. Joo, eli olen tulossa. Monelta sitten, mihin aikaan sä oot maistraatissa? Maistraatissa? Joo, maistraatissa. Kello 2. Joo, ja nyt ehkä uusi verbi, taidan olla. Do you know this verb? Taitaa. Tiedättekö tämän? Ei opeta. Kuka tietää? Vera? Polina? Ehkä. Taitaa. Taidan olla. Maistraatissa taidan olla. Noin. No vaikka 10:00. Mitä? Taidan. Ehkä? Ehkä kyllä. Kyllä. Yes, something like in English, taidan olla. Like maybe. Probably, is it? Joo. Taidan olla. Joo. Kun ehkä. Yes, synonym. Kyllä. Joo. Taidan mennä nukkumaan. Se on jo myöhä. Taidan mennä nukkumaan. Eli joo, kyllä ehkä menen. Varmaan menen nukkumaan. Kyllä, yes, like something like ehkä, probably, yes. Taidan olla, Ram. Joo. This one very often is used enemmän, more than ehkä, than they say maybe, ehkä. Oh, okay. Yeah. Because I hear very seldom, mä kuulen tosi harvoin kyllä, että suomalainen sanoo ehkä. Okay. Suomalainen sanoo aika usein varmaan, probably, joo, but remember, he is not sure. Hän ei ole varmaan. Joo. Ja maissa. Maissa kello, joo, esimerkiksi 5 maissa. Yes, something about 5. Joo. Joo, about 5. But it's not about this one. So varman, more used than ehkä. Wow. Joo, very seldom really I hear ehkä. No, varman, yes. Ja sitten taidan, minä taidan, and then some other verb. What you probably do. Taidan kirjoittaa. So maybe I... will write. Just to write. Probably write. Joo. Taidan mennä kauppaan. So maybe I will go. Or probably I will go. Okay? Okay. Taidan plus joku verbi. Muu. Kyllä. Taidan. Yes.
maistraatissa taidan olla noin 10. Nähdään pian. Kamana. Nähdään pian. Oletko pyytänyt anteeksi? Valitettavasti. Minusta on hyvä pyytää anteeksi vielä. Mitä ajattelette? What about to say sorry? Olen pahoillani ja... Joo, hyvä. Joo. Putkea sinua. Olen pahoillani, mutta nähdään pian. Tai, mutta en voi mitään. Like I can't anything. Joo. Olen pahoillani, mutta en voi. Mutta en. Mutten. Joo, mutta en. Mutten voi mitään. Joo, tässä tilanteessa, in this situation, tilanteessa. Nähdään pian. Kuka kirjoitti? Virkailija. Terveisin. Ei, kuka kirjoitti tämän viestin? Terveisin. Kamana. Kyllä. Kamana ja sinun sukunimi plus. Ei tarvi sanoa, you don't need to say me. Kamana plus sukunimi. No, vaikka Kamana ja sukunimi olisi vaikka Posti. Joo, on se olemassa. It exists, kyllä, Posti. Joo, terveisin Kamana Posti. Joo. Tämä viesti on aika hyvä. Vielä pari lausetta tähän viestin ja yki-testi kyllä voisi mennä helposti läpi. Joo. Ei ole vaikea. Onko vaikea? Joo, ei ole vaikea. Ei ole vaikea. Joo. Kyllä. Erityisesti silloin, kun me tehdään tätä yhdessä. When we do together, so it is not... Joo. Difficult. Ei ole vaikea. No niin, paljon kiitoksia teille. Kiitos. Mukava päivän jatkoa ja nähdään perjantaina. Kuuletteko? Friday, if you want to come. Jo perjantaina kello 13. Perjantaina kello 13. 1:00. Perjantaina kello 13. Oho, sorry. Kello 13. Tervetuloa. Jos sinä haluat, tervetuloa perjantaina 1:00. Okei? Okay? Mm. Mm. Paljon kiitoksia. Kiitos teille. Kiitos. Ja nähdään, Ibarra. Joo. Ensi viikolla. Nähdään. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Samu. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.